kuvi. Mitä mun ratsit tohon? Joo. Tää loppuu nyt tähän. Joo, se on sortun. Tää on jotain poltettu, tää on notki. Lepakko luolla, nyt ollaan hyvin syvällä. Meneekö toi kolo kuin syvälle? Let's go. Say hello. Hello. Look at this view. With my hand, nice. Thank you. It's difficult. Hello. But it's very deep. Still inside, okay. Terve. Terve.
olipas siisti. Kiva, että tultiin tänne. Tää on saanut viettää vaikka pitkät päiväkin. Kivan näköistä seinää. Köydet mukaan vai?